Kyse on yksinkertaisesti siitä, että lennämme nykyisin suorituskyvyn äärirajoilla. Ja tietysti perusfysiikasta. Eli meillä on monta tonnia painava satelliitti, joka pitää kiihdyttää 7,8 kilometrin sekuntinopeuteen, eli noin 28 000 kilometrin tuntinopeuteen, ja nostaa noin 200 kilometrin korkeuteen vähintään. Kun lasketaan mukaan vielä maapallon vetovoima sekä se, että raketti kohtaa matkallaan ilmanvastusta, vastaa se sitä, että satelliitti kiihdyttäisiin noin 35 000 kilometrin tuntinopeuteen. Se on huimaa. Nykytekniikalla ainoa tapa tehdä tämä on käyttää kertakäyttöisiä kantoraketteja, jotka koostuvat vaiheista. Kun yksi vaihe on tehnyt tehtävänsä, siinä ei ole enää polttoainetta ja happea, niin se pudotetaan pois, jolloin tämä massa putoaa pois. Ja tässä kaikessa mennään aivan suorituskyvyn äärirajoilla nykyisin, ja sen takia pienikin virhe laukaisun kuluessa saattaa saada aikaan sen, että koko laukaisu epäonnistuu. Ja sen takia rakettia laukaistaessakin ollaan erittäin tarkkoja olosuhteista ja siitä, että raketti on juuri täsmälleen hyvässä kunnossa lähtemään matkaan. Voidaan kuvitella kantoraketteja joskus myöhemmin, jotka voisivat olla uudelleen käytettäviä tai jopa ikään kuin lentokoneita. Sen kun vaan tankataan, lennetään avaruuteen, tullaan takaisin, tankataan, lennetään uudelleen, mutta tuosta ollaan vielä kaukana. Nykyisin ainoa tapa lentää avaruuteen on käyttää kertakäyttöisiä kantoraketteja, mikä itse asiassa on aika primitiivinen tapa. Sillä naurataan vielä joskus.